niin, morjens. Nyt tultiin tänne Reisijärvelle ja Peuran polulle pitäisi lähteä pikkusen käppäilee. Ollaan tässä Etelä-Sydänmaa luonnonsuojelualueen laitamilla ja lähdetään vähän syvemmälle tuonne luonnonsuojelualueelle. Hirveän pitkästi ei mennä, kun päivää enää jotain tunti jäljellä ennen kuin aurinko laskee. Että mennään tuohon Koukkuseen tai Raatejärvelle, katsotaan mihin päädytään. Marraskuun loppua eletään ja yöksi pitäisi tuonne mehtään mennä. No joo, lähdetäänpä talsimaan. Joo, on kyllä heti komiaa vanhaa mehtää tässä. Mutta pikkusen haastavaa jo. Polokua ei näy, ei ole tässä kuljettu. Ja sitten jo tätä lunta, niin täällä on näitä kiviä, niin mennään välillä vähän liukastella. No, onneksi tää on hyvin merkitty kumminkin toistaiseksi noilla palluroilla. Niin. Joo, komiaa kivikko, mutta haastavaa vähän kävellä, kun täällä on tämmösiä hyviä kiviä piilossa. Joo, sen verran haasteellista tarpoa täällä kivikossa, että kyllä me jäädään tähän ensimmäiselle mahdolliselle, katsotaan olisiko täällä puita. Onhan tää nyt jotenkin tosi komeet kyllä nämä näkymätkin tässä, että oikein kutsuu jäämään tähän näin. Komeita lohkareita kyllä. Siellä rupeaa jo häämöttää päätepiste. Semmonen. On kotaa ja puuta löytyy ja huussi. Oikein hyvällä paikallakin. Joo, aivan kiva pikkukota. Hyvässä kunnossakin näyttäisi. Ai että makia kelin lykkäsi. Joo, eli reissun päätarkoitus oikeastaan on uuden talavipussin testaus. Eli en ole ennen sitä testailu ja sillä pitäisi johonkin -25 asti pärjätä. Nyt on luvattu jotain 18 astetta yöksi. Nyt on vaan jotain 8 astetta pakkasta. Ja ajattelin sitten, että kun ei ihan ole vielä limitit niin lähellä, niin nukutaan sitten tarpissa, niin saa jää oikein paras kylmyys tästä kelistä sitten otettua irti. Tästä löytyy ihan kiva kohta. Ajattelin testailla semmoista louen mallista tai puolipyramidin mallista, että
pikkusen tuo Keloja luonnosta ja Jesse Kallio innoittamana, kun ne on viime aikoina sen tyylisillä virityksellä mennyt mehtässä. Niin. Ja pitemmän aikaa kiinnostanut sellainen louetyypi ratkaisu. En ole kertaakaan edes harjoitellutkaan, että katsotaanpa minkälainen saa jäävä kerrettyä. Semmonen. Ensimmäinen hahmotelma tässä näin. Tää on kyllä ihan kiva. Sitten mulla on tämmönen maavaatekin kotatelttaan tarkoitettu. Laitetaan se tohon noin ja kiristellään sitten vielä tarvit kunnolla, mutta on kyllä huippu. Helppo laittaa. Tää on tää 3x3 tarppi. Niin yksi kulma tonne ja sitten toinen tonne ja sitten vaan levittää nuo kulmat. Simppeli. Ihan kiva. Nyt ei jaksa oikein hirveästi hienosäätää, kun rupeaa aurinko laskee ja viimeiset valosat hetket käsillä. Niin. Joo, eli pussihan Rabin Askent. Tonni satainen. Mä oon saanut tämän ilmaiseksi partioaitalta osana kaupallista yhteistyötä. Että kiitos sinne vaan. Ja tää on semmonen 1 700 grammaa painava untuva pussi. Kilon verran untuvaa ja Rabi omien speksien mukaan tässä on sleep limitti -25, eli siinä pitäisi miehen tarjota hyvin nukkua 25 asteen pakkasessa. Ja uskon, että hyvin paikkansa pitää. Tää on aika jykevä pussi. Elikkäs tämmönen näin. Ja mitä nyt on kotona kuiva harjoitellut, niin hyvältä pussilta tuntuu. Tässä on kunnon tämmönen untuva lipare tulee tähän vetoketjuun. Kohalle. Vetoketjussa on tämmönen näppärä ratkaisu, eli ei kovin herkästi pitäisi tuo kankaa jäädä tuohon väliin, että siinä on tommonen kiva systeemi ja oikein hyvä oloinen lämpökaulus on ja sitten hupuun saa kiristettyä. Eli pitäisi hyvin tarjeta siellä yönukkua. Semmonen. Rupee hiki jo tuleen täällä. Huhhuh, linssit jo huuru. Joo, katellaan aamulla sitten raporttia, miten pussi toimi. Nyt vois ruveta tulia laitteleen tonne noin ja pikku välipalaa naukkailee. Joo, ei jaksa tonne pimeeseen kotaan jäädä jäkittää. Muutenkin enemmän tunnelmaa tässä pihalla. Harmi kuin aurinko. Hienot värit vaan lähti taivaalta. Ennen kuin kerkes kunnolla kuvailee. No niin, nyt rupeaa vähän kiire helpottaa. Tässä on kaikki pakolliset niin sanotusti tehty. Niin nyt voi sitten keskittyä olennaiseen ja odotella, että pimiä tulee. Joo, nyt vielä kun muistan, niin pitää sanoa terveisiä 5-vuotiaalle Eetu-pojalle sinne Kokkolaan.
isältä saanut sitä viestejä, että innostunut näitä mun videoita kahtelee. Ja leikkiikin siellä jopa tämmösiä eräjormaleikkejä sitten, että laavulla nukkuu ja nuotiota polttelee sun muuta. Niin oikein hienot leikit. Joo, se on ihan mukava tai jännä homma, että itse kun tuossa rannikolla asuu, varsinkin näin alakutalvesta, niin se meren tuoma kosteus siinä, niin tuo tuntuu paljon kylmemmältä kuin oikeasti ne pakkasasteet on. Että heti kun tänne sisämaahan tulee, niin ei tämmönen -8 tunnu oikein miltä. Että se on ehkä ihan hyvä, että asuu tuossa rannikolla, niin karaistuu. Joo, eli ruuaksi nyt olisi tämmöistä aika perinteistä, eli pikamakaroni ja sitten tuo tomaattivuohenjuusto lämmin kuppi. Mutta lisukkeeksi siihen olisi vähän tois säilyttyä kaurista tässä näin. Maailmanlopun purkki. Antaja tietää. Joo, eli tämmöistä nötkötin tyylistä. On kyllä maukasta. No joo, laitetaan makaronit tekeytyy ja tätä sekaavuolla. On kyllä maukasta. Unohtu sanoa, että pisti cheddarijuustojauhetta tuohon kotona vielä. No niin, ja yllätys jälkiruokana. Jaksoi yhden belgialaisen oluen tänne kantaa taas, eli tämmönen kasteeli. Vanha tuttu joltain muiltakin videoilta. Pienet sille vaan. Tässä aina samalla sulattelee vettä sitä mukaan, kun sitä kuluu, niin siinähän se menee nätisti nuotiolla. Täysi kuu siellä loistaa ja hetkeksi ainakin tuli, ettei ole pilviäkään täällä. Niin huikea valaistus täällä on, tarvii ohtalamppuakaan. Tulispa vielä jotain revontulia, niin kelepais. Mutta aika pilivistä se on tähän luvannut, että voi olla, ettei tuu. Joo, se oli nähtävästi lyhyt huvi. Hetihän sitä tuli pilivet esiin. Koitin tuossa pikkusen alkaa ottaa valokuvia, niin hetihän siellä on joku pilivet eessä. Sitten oikeastaan kuuta pahemmin näykkä. Ja sekin homma, että ensimmäinen akku meni jo mykäksi. Näytti äsken, että 30% akkua ja nyt meni jo tyhjäksi. Otin sitten virtapankin mukaan, mutta unohdin sitten piuhammilla ladata. No, onneksi on pari tuommoista vara-akkua, mutta nekin on tuommoisia tarvikeakkuja, että niissä nyt ne ei ihan hyvin kestä kuin nuo alakuperäiset. Että voi voi, toivotaan, että akut riittää. Pitää pitää niitä tässä taskussa, että pysyy lämpimänä. Että jos musta ei enää kuulu, niin kiva kun kävitte. Hoho.
on ne illat vaan pitkiä tähän aikaan vuodesta. Tuossa tuli pitkä tovi istuttua nuotiolla ja kello on vasta jotain 9. Ajattelin, että siirrytään tänne näin. Tuossa on risukeitin ja ajattelin sitä poltella tässä näin. Saa vähän semmoista nuotion tuntua tähänkin näin. Joo, täällä pakkanen rupeaa kiristyä. Olisiko... Ei ole mittaria mukana, mutta tuntuu nokan päässä semmonen, että olisiko jotain 10 astetta vähintään, jos ei kylmempikin. Joo, tässä on hyvä huomio, että se ei ole aivan suoraan tässä tarpialla ja tieten tuulikin ottaa huomioon. Nyt se pitäisi vähän niinku tuulla tonne päin ja se ei ole aivan tässä alla, niin ehkä me ei savustuta. No niin, paistellaanpas vielä kuule Aura Edwardit tässä vielä ennen nukkumaan menoa. Tuossa meinasin kyllä nukahtaa jo makuupussiin, kun sinne kömmei jo vähän koeajoin sitä. Saatoin sekunniksi ehkä nukahtaa. Joo, tommonen ritilä tossa, minkä kaimapoika mulle teki ja lähetti. Kiitoksia vaan tästä näin. No joo, eiköhän se ollut ilta tässä näin, niin mä rupean asentelemaan itteeni tonne makuupussiin. Ei muuta kuin hyviä öitä, katellaan aamulla. Toivottavasti. No niin, huomenta. Aika kireä pakkanen täällä. Piti heti laittaa vaatteita pirusti päälle. Pakkanen paukkuu puissa. Saappaakin jotenkin niin jäykät. Mutta lähdetäänpä heti tekemään puita, niin lämpenee vähän. Aamias hommi. Kerrankin terävä saha. Pikkuhiljaa rupee lämpenee tässä. Tuuskaille, melkein jopa hiki tulee. Mutta joo, olisiko täällä joku semmonen 7-18 astetta pakkasta. Kahtelin tuolta ilmatieteen laitokselta, niin tonne johonkin jonkun matkan päähän semmosia lukemia. Makuupussi oli oikein hyvä. Ei ollut kylmä, siellä oli kalsarit päällä. Ei oikeastaan niinku pahaa sanottavaa. Aluksi jopa mennessä olla liian kuuma, kun siinä vähän ennen nukkumaa menoa värkkäili, että saa itsensä lämpimäksi, niin meni pussiin, niin siellähän mennä hiki tulla, että sai lämpökaulusta siinä raottaa vähän. Yöllä oli oikein mukava nukkua, että tyytyväinen on pussi.
vetää puurot ja makkarat naamaa ja ihmetellään lisää. Joo, muuten ihan hyvä, mutta pikkusen meinaa jalat. Ei nyt jäätyä, mutta vähän kohomes. No niin, saatu pakkailusekoilut hoidettua, niin lähdetään autolle päin. Joo, seuraava reissu on sitten ensi kuun puolella. Toivottavasti on lunta tullut lisää, niin pääsis suksien ja ahkionkaan. Ja kun nyt oli vähän tämmöiset askeettisemmat olot, niin jos ensi kerralla sitten perso olisi siellä kotateltan lämmössä. No joo, lähdetäänpä kahtoo. Lähteekö auto käyntiin, mutta jos ei muuta, niin palataan kuule asiaa ja jos ei lähe, niin kuvaillaan se tohon loppuun vielä sitten. No joo, hei kai siinä. Morjens. Lähtikäynti. Viimeiset. Tippu sitten. Kasteelia. Hei.